15-0. Out. 30-0. Out. 40-0. Peli Lanne. Johto 2-0. Verkko eka. Out. 15-0. Nelkyt nolla. Väärin. Eli Saarni. Lanne johtaa 2-1.
Väärin. Nolla 15. Väärin. Nolla 30. Au. Viistoista 30. Tasan 30. Väärin. Väärin. 30-40. Väärin. Peli Saarni. Pelit tasan 2. Au. 15-0. Kolmekymmentä nolla.
Väärin. Nelkyt nolla. Veli Saarni, johto 3-2. Nolla 15. Verkko ensimmäinen. Out. Tasa 15. Viistoista 30. Tasan 30.
Väärin. Pitkä syöttö. Kolmekymmentä, neljäkymmentä. Tasan. Etulanne. Au. Tasan. Etulanne. Väärin. Au. Pelilanne. Pelitasan kolme. Nolla 15. Nolla 30. Väärin.
Väärin. Nolla 40. Väärin. Out. Pelilanne. Johto 4-3. Out. 15-0. Out. 30-15. Väärin. Väärin. Thank you.
Peli Lanne. Johto 5-3. Au. 0-15. Väärin. Au. 0-30. Au. 0-40. Peli ja ensimmäinen erä, Lanne 6-3. Toinen erä. Nolla 15. Väärin.
Tasan 15. Au. 30-15. Väärin. Neljäkymmentä, 15. Väärin. 1. peli, toinen erä. Verkko ensimmäinen. Viistoista nolla. Kolmekymmentä nolla. Väärin. 40-0. Neljäkymmentä-viisitoista.
40-30. 8. Etulanne. Tasan. Väärin. Etu Saarni. Tasan. Väärin. Etulanne. Eli Lanne, johto 2-1, toinen erä. Anteeksi, 2-0. Väärin.
15-0. Au. 30-0. Nolla. Väärin. 40-15. Väärin. 3-0, toinen erä. Viistoista nolla. Kolmekymmentä nolla. Olkit 15. Olkit
Tasan 40-30. Eli Saarni. Lanne johtaa toista erää 3-1. Toista nolla. Väärin. Tasan 15. Out. 15-30. Perhe. 15-40. Kolmekymmentä, 40. Veli Saarni. Tankki! Lanne johtaa. Toista erää 3-2.
Verkko ensimmäinen syöttö. Viisitoista-nolla. Väärin. Tasan 15. Au. 15-30. Au. Viisitoista neljäkymmentä. Peli Lanne. Johto 4-2. Toinen erä. Viisitoista nolla. Tasan 15. Kolmekymmentä viisitoista.
Väärin. Väärin. Tasan 40-30. Väärin. Out. Peli Lanne. Johto 5-2, toinen erä. Viistoista-nolla. Kolmekymmentä-nolla. Au. 40-0. Väärin. Veli Saarni. Lanne johtaa toista erää 5-3. Viistoista. Tasan 15.
15. Neljäkymmentä-viisitoista. Neljäkymmentä, kolmekymmentä. Voi piparka, taikina. Tasan. Tulee tosi luskaan. Etulanne. Pelierä ja ottelu, Lanne. Luvuin 6-3, 6-3. Hyvin tuon. Kiitos.